ennen yhteistä paneelikeskustelua Martti Luksu. Ole hyvä. Senaatin laatiman itsenäisyysjulistuksen puolesta. Sillä ei vasemmistolaiset puolueet kannattivat itsenäisyysjulistusta, kun taas sosiaalidemokraatit vastustivat. Käsittelen tästä esityksestä KVR-teema. Ensiksi pyrin selvittämään, mikä Lauri Hinman teki tasan 100 vuotta sitten, elokuussa 1917. Toiseksi tarkastelin sitä, miten Lauri Hinman vaikutti Suomen itsenäisyysprosessiin, erityisesti vuonna 1917, mutta jossain päin myös sitä, miten hän osallistui yhteiskunnallisen toimintaan vuosina 1918-1911, eli välittömästi itsenäisyyden jälkeen. Kolmanneksi yritän tuoda esille, mitä Lauri Hinman sanoi valtiopäivillä silloin, kun Suomen valtiolliseen itsenäisyyteen liittyen teemoja käsiteltiin vuonna 1917. Kertti Hakala on pyytänyt mua tiivistämään, mutta en lupaa, että onnistu. Kovin häämistä siinä tehtävässä. Inmanin valtiollinen toiminta tapahtui hyvin monitahoisessa ja vaikeassa asiayhteydessä. Ensimmäinen maailmansota on jatkuvan käynnissä, ja vaikka Suomi ei ollut tämä sotatoimien näyttämönä, eikä suomalaisia sotilasyksiköitä ollut olemassa, osallistui Suomi ainakin henkisesti jotenkin tuon Venäjän sotaponnistukseen samalla, kun Suomessa pyrittiin päinvastaisiin ratkaisuun. Samalla Venäjän armeija oli sijoittanut huomattavan määrän sotilaita Suomeen ja varustanut Suomea Saksan hyökkäystä varten. Suomi oli tuolloin Venäjän keisarikunnan autonominen osa, oli ollut sellainen jo yli vuosisadan. Vuoden 1905 levottomuuksien jälkeen vuonna 1906 hyväksytty Venäjän ensimmäinen perustuslaki totesi toisessa artiklassa, että Suomea hallitaan erityisten lakien nojalla säädetyn erillisen lainsäädännön pohjalta. Venäjän valtakunta jäi kuitenkin ilman hallitsijaa, kun keisari ja samalla Suomen suurkuningas Nikolai II syrjäytettiin niin kutsutun porvarillisen vallankumouksen seurauksena 8. maaliskuuta 1917. Tämän jälkeen korkeinta hallitusvaltaa käytti Venäjän väliaikainen hallitus, joka yritti kaiken tavoin vakauttaa tilannetta sekä sotajärjestelmällä että sisäpoliittisesti. Sisäpoliittisesti muun muassa antamalla julistuksen niin kutsutun maaliskuun manifestin, joka kumosi Suomessa perustuslain vastaisesti voimassa olleen venäläisen yleiskunnallisen lainsäädännön. Kerestin väliaikaishallitus joutui kuitenkin väistymään
bolsevikkien vallankaappauksen seurauksena 7. marraskuuta 1917. Koko vuosi 1917 oli sitten kaikin tavoin hyvin sekava. Elintarvikepula, laaja työttömyys ja lakkoilu sekä venäläisen sotaväen kurittomuus ja punaisen järjestyspaatin toiminta johti viikko viikolta pahempaa kaaukseen. Yhteiskunnan levottomuus ja liikehdintä ei päättynyt itsenäisyyspäivänä 6. joulukuuta 2017, vaan jatkui ja syveni alkuvuodesta 2018 sisällissodaksi, jossa punaiset ja valkoiset tulivat vastakkain. Valkoisten voitettua sisällissodan Saksan avustuksella ryhtyi eduskunta keskustelemaan Suomen valtionhallinnosta ja eteni kuninkaan vaaliin, tuolloin voimassa olleen vuoden 1772 alunperin Ruotsin hallitusvuoden pohjalta. Saksasta kutsuttu kuningas kuitenkin lykkäsi vastaustaan näiden kuninkaanhakijoilla. Ja kun Saksa sitten hävisi ensimmäisen maailmansodan, päätettiin Suomesta tehdä tasavalta, joka sai ensimmäisen täysin oman perustuslakinsa hallitusvuoden vuonna 1919. Miten Ingmar suhtautui näihin monimutkaisiin ja hämmentäviin tapahtumiin? Mikä oli hänen ohjenuoransa? Vaikuttaa kaiken Ingmarista luktenin perusteella siltä, että hänen ohjenuorassa oli laki ja järjestys. Hallisovalan Ingmar oli periaatteessa konservatiivinen. Hänen kohdallaan konservatiivisuus tarkoitti erityisesti sitä, että hän oli antisosialisti, mutta myös sitä, että hän oli äkillistä muutosta vastustaja, poliittisesti maltillinen ja varovainen ja esiintyi usein jarruttelijana ja estelijänä. Ingmar oli poliittinen realisti, ei ideologisen politiikan tekijä. Sosiaalipoliittisesti hän piti kuitenkin tärkeänä vähävaraisten aseman parantamista, mutta valtion virkamieslainsäädäntöä muutettaessa hän kannatti naisille ja miehille tasa-arvoisia mahdollisuuksia saada virkoja ja edetä virkauraa. Ingmarin konservatiivisuuteen kuuluisi sitä selkeästi progressiivisia sosiaaliliberaaleja piirteitä. Vuonna 1917 hän ehkä jossain määrin poliittisen tarkoituksenmukaisuuden motivoimana jopa taipui kannattamaan sellaisia lakiehdotuksia, jotka saattoivat voimaan 8 tunnin työpäivän ja uuden kunnallislainsäädännön, joka suhteessa tämän päivässä on vieläkin monella tapaa demokraattisempi kuin nyt voimassa oleva kunnallislaki, jos katsotaan sitä muodollista. Vuonna 1918 Ingmar kannatti suomen ja ruotsin kieliä koskevaa kielilainsäädäntöä, joka olisi taannut omakieliset kielelliset palvelut hallintoviranomaisissa ja tuomioistuimissa, päätökset asianomaisen omalla kielellä ja omakieliset varusmiespalvelut. Hän kannatti myös ruotsin kielen kimppakunnan perustamista ja Vaasan läänin jakamista kielellisen perusteen 2 osaan. Vaikka kielilakia ei saatukaan hyväksyttyä vuonna 1918, toteutuivat Ingmarin kielipoliittiset näkemykset vuonna 1911 säädetyssä hallitusmuodossa ja sen jälkeen säädetyssä kielilaissa. Paitsi sitten sitä ei toteutettu, että Vaasan läänin olisi jaettu kielellisen perusteen 2 osaan. Ingmar vaikutti paljon kulisseissa ja erityisesti eduskunnan valiokuntatyössä varsinkin perustuslakivaliokunnassa. Hän oli erinomainen päätösvaihtoehtojen ja kompromissien kehittäjä, ehkä juuri siitä syystä kaikin puolin ärsyttävä kategorisimman politiikan tekemistä puoltaville vastustajille. Vuoteen 1917 tultaessa hän oli politiikan vanha herra, jota nuoremmat ikäluokat arvostelivat. Varovaisuudestaan huolimatta Ingmar on sitä mieltä, että Suomen valtiollista asemaa tuli kehittää siten, että Suomelle tulisi yhä lisää päätöstä autonomisena osana Venäjän keisarikuntaa. Hän lausui seuraavasti eduskunnan täysistunnossa 2. heinäkuuta 1917, kun käsiteltiin Suomen autonomista asemaa Venäjän yhteydessä. Sitä eduskunnan pöytäkirjoista, joita teille nyt on ilmeisesti sitten jakautunut sinne jossain määrin, mutta sitten koton vuosilla tarkoittaa. Hallituksen esitys tarkoittaa tämän perussuhteen säilyttämistä toistaiseksi. Mutta Suomen sisäistä autonomiaa on laajennettava sen kautta, että annetaan säädöksiä siitä, että Suomen asiat vasteellisesti yleensä ovat Suomen kotimaisten viranomaisten,
Suomen senaatin ratkaista, mutta eräät Suomen asiat, ne nimittäin, jotka ensimmäisessä pykälässä mainitaan poikkeuksena säännöstä, olisivat edelleen jätettävä korkeimman hallitusvallan ratkaistavaksi. Sitaatti loppu, eli siis Venäjän ratkaistavaksi. Keisarin ja suurkuppilan syrjäytymisen jälkeen maaliskuussa 1917 alkoivat levottomuuden laajentua suurimittaisiksi lakkoiksi keväällä ja kesällä 1917. Sodan ja rautatieliikenteen vaikeuksien takia elintarvikepula pahin Suomessa ja venäläiset sotilasjoukkojen ammuskelivat kaupungeissa, niin myös punainen järjestyskaari. Eduskunnassa oli vuoden 1916 vaalien seurauksena sosiaalidemokraattinen eli vasemmistolainen enemmistö. SDP sai koottua määräenemmistön ehdottomansa niin kutsutun Valtalan taakse, joka hyväksyttiin 17. heinäkuuta 1917. Valtalaki hyväksyttiin näin 136 vastaan 55, ja mitä ennen sen käsittely julistettiin kiireelliseksi äänen 165 vastaan 27. Ingman äänesti sekä valtalakia että sen kiireelliseksi julistetusta vastaan. Ingman olisi halunnut, että Suomen valtiollisen aseman kehittämisen pohjaksi asetetaan menettely, joka perustuisi voimassa olleen hallitusvuoden vuoden 1772 hallitusvuoden menettelysäännöksiin. Ingmanin käsityksen mukaan Venäjän väliaikainen hallitus käytti saarelle suurikuttajalle aiemmin kuulunutta valtaa myös Suomen päin. Ingmanille olisi riittänyt se, että Suomen valtiollinen asema rakentuisi hyvin laajalle autonomialle, jolloin Venäjälle olisi kuulunut ulkosuhteet ja osa sotilasasioista sekä osa venäläisten oikeuksia ja laitoksia koskevasta lainsäädännöstä. Hän kuitenkin vastusti valtalakia myös sisällöllisin perustein, sillä valtalakki olisi hänen mielestään keskittänyt kaiken vallan, myös hallitusvallan, eduskunnan. Hän lausui seuraavaa eduskunnan täysistunnossa 10.7.1917, kun valtalakki käsiteltiin. Toiseksi eroaa suuren valiokunnan ehdotus, nyt siteraan. Toiseksi eroaa suuren valiokunnan ehdotus, toisesta noin perustuslakivaliokunnan enemmistön uusi ehdotus, perustuslakivaliokunnan ensimmäisestä ehdotuksesta siinä, että se hallitsijalle kuulunut valta, joka tulisi Suomessa käytettäväksi, ei tulisi kuulumaan senaatille, vaan eduskunnalle. Eduskunta vahvistaisi ja voimaansaattaisi lait. Eduskunta lopullisesti päättäisi myöskin kaikkien muiden Suomen asian ratkaisusta, jotka hallitsija ennen on ratkaisu. Tätäkään muutosehdotusta en voi pitää onnistuneena. Päinvastoin, pidän välttämättömänä, että hallitusvallalla, meillä niin kuin muuallakin, on omat tehtävänsä, ja niihin kuuluu muun muassa oikeus vahvistaa ja voimaan saattaa eduskunnan päättämät lait. Sitaatti loppu. Ingmanin valtalakiin suuntautuvaa vastustusta voidaan pitää hyvin perusteltuna, sillä vallan jako on edelleen kansanvaltaisen valtiosäännön kulmakivi. Mielestäni Ingman oli tässä ihan oikea asia. Venäjän väliaikainen hallitus, eli Kerenskin hallitus, ei kuitenkaan vahvistanut valtalakia, ja SDP sai eduskunnan sitten vain lähettämään valtalain tiedoksi Pietarin. Viesti Suomesta Pietarin on sillä kertaa selvä. Suomi ei enää noudattaisi voimassa olleen perustuslainsäädännön määräyksiä. Tämän seurauksena Venäjän väliaikainen hallitus hajotti Suomen eduskunnan heinäkuun lopussa 1917. Vuoden 17 ensimmäiset valtiopäivät toimivat siten huhtikuun 4. päivästä heinäkuun viimeisen päivän. Ja sen jälkeen eduskunta, siis lain mukaan, ei enää toiminut. Tasan 100 vuotta sitten, elokuussa 1917, Suomessa siis valmistautettiin uusiin vaaleihin. Siinä kaoottisessa tilanteessa, mikä vallitsi maailmassa. Hajotetun eduskunnan sosiaalidemokraattinen enemmistö ei kuitenkaan halunnut tunnustaa Venäjän väliaikaisen hallituksen hajotuspäätöksen vaikutusta, sillä senaatti ei ollut esitellyt hajotuspäätöstä eduskunnalle perinteisellä tavalla. Lisäksi senaatti oli hyväksynyt hajotuspäätöksen yhden äänen enemmistöllä, venäläisen kenraalikuvernöörin äänen ratkaisessa päätöksessä. Siksi eduskunta yritti pitää
SDP:n johdolla istunnon 29.8. Mutta se estettiin viranomaisten ja niillä lojaalien venäläisten sotaväen toimesta. Eduskunta kokoontuikin tuona päivänä epäviralliseen tapaamiseen, jossa käsiteltiin valtalakia ja eräitä muita lakia. Tasan 100 vuotta sitten, 26.8.1917, Imman todennäköisesti pohti osallistumista 29.8. eli 3 päivää myöhemmin poliittuun eduskunnan istuntoon. Imman tuli ehkä varsin helposti siihen lopputulokseen, että hän ei osallistuisi kyseiseen kokoukseen, jota hän varmaankin piti laittoon. Imman ei myöskään osallistunut estetyn kokouksen jälkeen järjestettyyn epäviralliseen tapaamiseen. Elokuun aika Imman ilmeisesti suostui vanhasuomalaisen puolueen ehdokkaaksi lokakuun 1. ja 2. päivän vaaleissa, eduskuntavaaleissa. Siksi on mahdollista ajatella, että vanhasuomalaisen puolueen ja myös Immanin vaalikampanja alkoi elokuussa 1917. Immanin kohdalla tuo vaalikampanja varmaan sisälsi kirjoituksen sanomalehtiin sekä Uuteen Suomettareen ja Vaalitikin lehtiin, esimerkiksi Satakunnan kanssa. Hän on nimittäin Turun läänin pohjoisen vaalipiirin kansanedustaja. Melkein koko eduskunnan urassa. Vasta 2 viimeistä vuotta eli Uudenmaan läänin vaalipiirin edustaja. Syksyn 1917 aikana kaos, epäjärjestys ja anarkia lisääntyivät. Kuriton venäläinen sotaväki ammuskeli, lakkoja esiintyi eri puolilla maata, ja elintarvikepula ja työttömyys yltyi. 1917 vaaleissa, eli 1. ja 2. lokakuuta 1917, sosialistit menettivät eduskuntaenemmistönsä, ja oikeisto, keskusta ja vasemmisto olivat jossain määrin samanvahtuisia poliittisen merkityksen kannalta. Immanin valjun suhtautuminen itsenäisyyteen tuli esille lokamarraskuun aikana. Hänen mielestään vielä ei ollut oikea aika valtiolliselle itsenäisyydelle. Immanin mielestä korkein valta tulisi siirtää senaatille tai erilliselle valtionhoitajille. Tässä tapauksessa 3 valtionhoitajan triumviraatille, joka ilmentäisi tuota poliittista tasapainoa. Valtionhoitajuus olisi Immanin mukaan vuoden 1772 hallitusmuodon mukainen ratkaisu. Niin se oli. Ja sitten tulisi sen takia toteutua. Hänen mielestään oli tärkeää päästä liikkeelle poliittisesta pattitilanteesta ja löytää hallitusvuoden mukainen laillinen polku eteenpäin Suomen aseman kehittämiseksi. Immalla osui seuraavaa, myös mahdollisesti vasemmistoon vetoavaa eduskunnan täysistunnossa 10. marraskuuta 2017. Sitaatti. Ei ole siis kohtuullinen eikä oikeutettu se esitys, että tässä valtionhoitajakunnan esityksessä olisi kysymyksessä jokin vallankaappausmyrkys tai jotakin sellaista. Tässä on kysymys vain välimuodosta vanhan ja uuden välillä. Ja tämä ehdotus on tehty sovinnollisessa hengessä. Sitä on koetettu toteuttaa siten, että eduskunnan eri ryhmät olisivat tässä väliaikaisessa hallituksessamme tai hallituskunnassamme edustettu. Tätä ei ole voitu toteuttaa, ja se on mielestäni erinomaisen ikävä seikka. Mutta minä kuitenkin toivon, että eräissä tapauksissa jonkun verran yksipuolisestikin kokoonpaantu hallituskunta voi saavuttaa sangen laajaa kannatusta näinä lähimpinä viikkoina, nimittäin siinä tapauksessa, että se onnistuu todella saamaan aikaan jotakin kansan hyväksi. Erittäinkin tärkeänä pitäisin, että se onnistuisi hankkimaan kansallemme leipää. Minä epäilen, että se tulee siinä suhteessa ponnistamaan kaikki voimansa. Enempää hän ei voida vaatia. Mutta jos se sen tekee rehellisesti, ja mikäli se siinä onnistuu, niin epäilemättä Suomen työtä tekevä kansa tulee olemaan sille siitä kiitollinen. Varmaan sosialistit tunnistivat tietävän omaa retoriikkaansa tästä Immanin puheesta siinä eduskunnan istunnossa. Lain ja järjestyksen ylläpiteminen kävi kuitenkin syksyn edetessä ihan vaikeammaksi. Pietarissa eli aivan relevantti tapahtui kutsuttu Venäjän sosialistinen vallankumous 7. marraskuuta 1917. Tässä bolshevikkien vallankaappauksessa Venäjän väliaikainen hallitus syrjäytettiin
ja valtaan tuli epämääräinen joukko vallantumouksellisia, joiden valtiolliset päämäärät olivat aikalaiselle vielä paljon epäselvempiä kuin väliaikaisen hallituksen politiikka. Viikkoa myöhemmin, 15. marraskuuta 1917, eduskunta tunnisti itsensä korkeimman vallan valtiaksi äänin 127 vastaan 68. Tätä eduskunnan päätöstä voidaan jo pitää Suomen itsenäisyysjulistuksena, faktisena itsenäisyysjulistuksena, vaikka se ei tarkoittanutkaan perustuslain muuttamista, eli täsmällisemmäksi määräenemmistövaatimusta. Tämä oli Maalaisliiton kompromissiesitys tilapäisjärjestelyksi, kunnes hallitusvuotoa oli muutettu uuden tilanteen vaatimalla tavalla. SDP kannatti tätä esitystä ja Imman epäilikin, että tällä toimenpiteellä oli tarkoitus saattaa voimaan se valtaakin, joka oli kesällä nyt vahvistamatta ja joka ei tullut voimaan. Imman äänesti tätäkin eduskunnan päätöstä vastaan ja oli jälleen vähemmistössä, mutta hieman suuremmassa vähemmistössä kuin kesällä. Imman argumentoi vielä tässäkin yhteydessä vuoden 1772 hallitusvuoron sallineen toimenpiteen puolesta ja katsoi, että valtionvoimakunnan asettaminen olisi tässä tilanteessa parempi ratkaisu. Kuten hän vielä eduskunnan täysistunnossa 15.11.1917 toi esille, kun valta, anteeksi, tuo faktinen itsenäisyysjulistus sitten annettiin. Siteeraisin. Minä olen siis yhä sitä mieltä, että kansamme vapaus on toteutettava ja turvattava mahdollisimman laajassa mitassa. Minä olen myös sitä mieltä, että valtiosääntöämme ei pidä turmella, eikä hallitusvuotamme muutoksia kytkeä yhteen pyrkimykseen turvata kansan oikeutta ja vapautta. Paras väliaikainen ratkaisu olisi mielestäni yhä valtionhoitajakunnan vaan. Sitä ei nyt voida toteuttaa, ja sen tähden on puhemiehistö äänestyksen jälkeen tehnyt sen ehdotuksen, että kunnes eduskunnan päätös valtionhoitajakunnan ratkaisemista toteutetaan, tai eduskunta muuten toisin päättää, keisarin ja suurikuttinaan vallan käyttäminen annetaan Suomen senaatin talousosasta. Tämä on siis puhemiehistön esitys, mikä ei sitten toteutuisi. Hyväksymällä tällainen järjestely päästään luullakseni siltä paikalta, jos on tolva. Tällä pohjalla voidaan luullakseni saada aikaan hallitus, joka nauttii verrattain laajaa kannatusta ja joka kykenee maata hallitsemaan. Tällä pohjalla voidaan myöskin heti päästä valmistamaan uutta hallitusvuoraa ja saamme kansamme oikeuden ja vapauden turvatuksi. Ne, jotka eivät tähän tahdo mennä, eli senaattisesta tehtävää, kantakoot menettelystään edes vastuun. Minä raavistan, että se tulee kansan ja jälkimaailman edessä olemaan raskas. Keskustasta kuuluu huuto, ei, oikeistosta hyvä. Kun tässä tilanteessa sitten alettiin kokoamaan uutta hallitusta, niin kutsuttua itsenäisyyssenaattia 27. päivä marraskuuta 1917 lausui Imman Vesa Variksen esittämien tietojen mukaan, että Imman ei halunnut olla mukana siteeraan sellaisissa lapsellisuuksissa. 15. marraskuuta 1917 Imman oli varmaan vielä omasta mielestään kääntynyt vakavan tappiin. Edellä mainittu Svinhufvudin johtama itsenäisyysselvatti, josta Imman siis ei ollut jäsenenä, laati sitten itsenäisyysjulistuksen, jonka valmistuun aikana Imman selitti, että julistus ei veisi itsenäisyysasiaa eteenpäin ja että se ei olisi tarpeellinen sisäpolitiikkaan. Senaatti toi julistuksen eduskuntaan 4. joulukuuta 1917 ja esitteli sen eduskunnalle, minkä jälkeen eduskunta keskusteli tekstistä Suomen valtiollisesta asemasta. On huomionarvoista, että Imman ei käyttänyt puheenvuoroa eduskunnassa itsenäisyysjulistuksen tiimoilta 4.–6.12. käydyssä keskustelussa. Hän kuitenkin äänesti itsenäisyysjulistuksen puolesta, kun itsenäisyysjulistus hyväksyttiin eduskunnassa 6.12.17 äänin 100-28. Tällä kertaa Imman oli siis enemmistössä. Itsenäisyysjulistuksen hyväksymisen puolesta äänesti oikeisto ja keskusta, kun taas vasemmisto äänesti itsenäisyysjulistusta vastaan. Voidaan olettaa, että Imanille oli helpompi äänestää itsenäisyysjulistuksen puolesta siitä syystä, että eduskunnan sosiaaliset eivät eri syystä katsoneet voivansa kannattaa itsenäisyysjulistusta.
katsoin hieman kelloa, saa jää muuta. Ihan erittäin lyhyesti. Ilman ei aikaisemmasta varovaisuudesta ja vastustuksesta huolimatta näytä, olen täysin kylmä. Hän vaikutti pitäneen itsenäisyyden kokeilussa ilmentymänä sitä, että venäläinen sota poistetaan Suomesta kotimaisen laitojärjestyksen ylläpitämiseksi. Kun itsenäisyyden alkoi vakiintua, niin Lindmankin alkoi uskoa itsenäisyyteen. Mutta sitten kun sisällissodan aikana Lindman oli Helsingissä hiljakseen ja kiilastellen, hän puhui sisällissodasta vapaussotana, ja tarkoitti sillä pyrkimistä venäläiset ja venäjänmieliset suomalaiset pois Suomesta. Vesa Vareksen mukaan Lindman kuitenkin torjui uudensoppisen vapaussotan. Se nyt jäädä, että kuningasta jäädä paljon pois. Panemissa. Peränä. Siirryn tästä tähän loppulauseeseen. Mielestäni Lindmanin varovainen ja jarruttelava linja vaikutti tasapainottavasti siihen, että Suomen valtiollinen asema vakiintui vuonna 1919 hallituskunnan hyväksymisen ja voimaantulon jälkeen sellaiseksi, joka pääkiinteenpäin vastasi Lindmanin käsitystä siitä, miten valtiota on hallittava. Eduskunnalla oli valta säätää lakeja, mutta eduskunnan asemaa tasapainotti verraten vahva presidenttivaltaus. Niihin kuulevat presidentin kautta tapahtunut hallituksen esitysten antaminen eduskunnalle ja presidentin mahdollisuus lain vahvistamisvaiheessa käyttää absoluuttista veto-oikeutta, niin kuin myös presidentin keskeinen rooli hallituksen muodostamisessa. Voidaan sanoa, että Suomen valtionmuoto yhdisti tasavaltalaisen hallitusmuodon ja monarkin vahvan valtaoikeuden semipresidentiaaliseksi järjestelmäksi, jossa presidentillä oli mahdollisuus puuttua aktiivisestikin yhteiskuntapolitiikkaan. Tähän järjestelmään Lindmanin oli helppo mukautua ja sopeutua, sillä hallitusmuoto vastasi niitä periaatteita, joita Lindman oli tullut esille. Ehkä Lindman saikin sitten loppujen lopuksi tahtonsa läpi valtiosäännön rakenteen suhteen. Samalla Lindman noudatti valtiollisena toimijana parlamentaarisen järjestelmän periaatteita ja alistui hallituksessa pääministerinä ja ministerinä eduskunnan tahtoon. En ole huomannut mistään Lindmania koskevasta kirjoituksesta tai hänen eduskunnan pöytäkirjojen lausumista tai asioista, että hän olisi karsastanut parlamentaarista vastuunalaisuutta ja normaalin parlamentaarismin pelisäännön. Valtiosäännön mukaiselle kansanvaltaisuudelle perustuva laki ja järjestys oli mielestäni hänen tärkein johtotähtensä. Kiitos. Kiitoksia ja sitten siirrytään seminaariin tähän paneeliosuuteen. Pyydän Varmaa ja Kalervoa myös tänne. Tomi on hyvä. Täällä on. Joo, hyvät naiset ja herrat, tosiaan Rautais annos Suomen itsenäistymisen historian, Lauri Lindmanin henkilöhistoria, tosi kansankata esityksiä kuultu oikeastaan tuolta patsaan paljastuksesta lähtien, että tässä on historian ystävän muistiinpanot on täällä, alkaa paperin loppu kesken, että kiitos arvon herroille. Yritetään pitää aika napakkana tässä ja yleisö sitten, te voitte nostaa kättä pystyyn, jos tulee, että kun tulee kysyttävää, niin mä jakelen täältä puheenvuoroja, että tuu vaikka tämän mikin kanssa meidän ääneen. Saadaan kaikki, kuulla kaikki kysymykset. Tämä tosiaan, tästäkin oikeastaan aamun päästä huomaan, kuinka monipuolisesta ihmisestä on kysymys. Ja tietysti tämä hänen aktiivinen uransa osui just kaikkein kiinnostavin ja kaikkein monipuolisimpaan, vaikeimpaan aikaan Suomen historiassa. Kansakunta itsenäistyi, niin oikeastaan sen johdattelemana, niin kuinka ihmeessä Lauri Lindman on niin tuntematon kuitenkin nykysuomalaiselle. Ihan tähän niin kuin alkuun, niin pari viikkoa sitten kokoomuksen
ministeriryhmä oli Vaasassa käynnissä ja juteltiin sitten niitä näitä. Ja siellä tuli puhetta myöskin pöytäseuroista Lauri Immanista, kun Pohjanmaan kokoomuksen toiminnanjohtaja on täällä paikallakin, niin minua yllätti, että aika harva tiesi, siis kokoomuslaista, tällainen puoluetovereista, tiesi Lauri Immanista, että kuinka voit mahdollista? Mistä se johtuu, että hän on kuitenkin tavallaan jopa politiikan ammattilainen, aika kyllä. Niin varmaan tässä voidaan pohtia tätä kysymystä. Minä ajattelin, että toisaalta on mennyt pitkä aika jo Immanista. Se on tietysti selvä syy. Toinen on se, että Imman kaikesta tästä vaikuttavuudesta huolimatta niin oli enemmän sellainen taustavaikutus. Hän vaikutti vahvasti valiokunnissa ja komiteoissa ja teki taustatyötä ja piti yhteyksiä, mutta hänellä ei ollut sellaista esiintyjän karismaa. Ja sitten toiseksi oli tietysti se, että arkkipiispana hän jäi, niin se aika jäi niin lyhyeksi, minusta se on se syy. Siis moni uusi asia, aivan uusi asia alkoi hänen kaudellaan, mutta muut veivät sen sitten pidemmin. Ja sitten tässä politiikassa, nimenomaan kokoomuksessa, niin hänen tähtensä alkoi hiipua siinä 20-luvun jälkipuoliskolla, minun ymmärtääkseni. Tuli uusia niin kuin valovoimaisempia johtajia siinä vaiheessa, oli nousemassa Virkkunen ja varsinkin Paasikivi niminen, jonka kyllä hyvin muistan. Kiitoksia. Ehkä muutama ajatus sitten, kun Kalervo varmasti voi paremmin tätä vielä jalostaa yhteen päästä, koska Kalervo on kuitenkin esimerkiksi puntietoisuuteen tuonut tämän Immanin. Minusta tuntuu, että Imman kärsi jonkin verran erityisesti siitä varjosta, joka tuo kuninkaanhakumatka hänen edelleen heitti. Eli häntä pidettiin monarkkina ja saksalaismielisenä, vaikka hän ei varmaan ollut oikein kumpaakaan mitenkään täysin. Hän kärsi ehkä näistä jossain määrin, kun sitten politiikkaa tehtiin 20-30-luvulla. Joten minusta tuntuu, että siitä löytyy yksi ehkä syy siihen. Jotenkin ehkä haluttiin pitää Immania hieman niin kuin, ei ihan niin kuin siinä valtioneskategoriassa, jos Paasikivi oli ja Stolberg ja Svinhild, vaan ehkä pikkusen yhtä pykälä alempana, koska hän oli vähän niin kuin epäonnistunut siinä projektissa, mikä hänellä sitten oli, eli kuninkaanhakuja, monarkisteja ja niin poispäin. Mutta jos olisikin onnistunut, niin varmaan Imman olisi ollut ihan eri luokan kaveri. Varmaan aatelinen tänä päivänä olisi hänen sukunsa. Toisaalta Paasikivi oli vielä kiihkeämpi monarkisti, että silloin, mutta hän oli ulospäin tulta Paasikivi. Imman oli tällainen kabinettien mies enemmän. Minusta tuntuu, että myöskin se, että ei hänestä tullut presidenttiä, hän ei ollut mitään sotapäällikkö. Tällaiset ihmiset muistetaan, mutta tällaiset komitea-ihmiset taustavaikuttajat, ne jää yleensä lähemmälle huomioon. Eräänsä siellä vielä omalta kouluajaltani niin muistan, että ei ollut nuorissa silloin puhua lähihistoriasta mitään. Minä olin esimerkiksi jo vanha mies. Silloin minä kuulin ensi kerran Immanista. Täällä eräällä seurakuntaviikolla oli Hannu Välimäki puhumassa ja oli tehnyt juuri väitöskirjaa hänestä. Ja silloin asia vasta rupesi aukeamaan, eikä siitä nyt ole vielä 200 vuosikymmentä. Tässä on Vesa Vareksen nimi tullut muutaman kerta. Hän teki väitöskirjan Lauri Immanista ja käynyt tästäkin tallessa kulmassa. Minullakin opetti historiaa tuolla Tampereen yliopistossa. Ja Vesa Vares, hän soitteli hänelle tässä viikko sitten ja vähän pohjustin tätä tilaisuutta kanssa omaa kohdaltaan, niin hänellä on tietysti paljonkin kerrottavaa. Ja Vareksella itsellään hän sanoi näin, että hänen on helppo
samastua tähän varsinkin, hän on Varsinais-Suomesta Turusta kotoisin, että tämä on tavallaan pidättyväinen ja vähän sisäänpäin kääntynyt luonne tietyllä lailla, josta varis katsoo olevansa itse. Ja hänellä on Vareksella tällainen motto kuin mieluummin yksin oikeassa kuin joukon mukana väärässä. Se tuli vähän mieleen tuosta valtalaakin kuviosta, mitä Markku tuossa ansiokkaasti selvitti. Me tehtiin muuten sinun kokot tuosta mainiolla kala- ja lihasopalla, että jos ihmettelette. Niin. Mutta tosiaan Markku selvitti tuota valtalaakin kuviota, että siinä kuulosti vähän sellaista neliraja jarrutukselta. Ingmarin kohdasta. Joka kohdassa oli vastaus ei, paitsi sitten siinä viimeisestä, kun tosiaan toi puolesta, niin ei kun vastaa, niin Ingmar oli puolesta. Mutta että, kun näyttää, että hän tavallaan epäonnistui niin kuin argumentoinnista, hänen kantansa ei tullut siksi valitellakin tässä ihan kriittisellä hetkellä, niin kuinka mahdollista, että hänestä leivottiin kuitenkin sitten pääministeri syksyllä marraskuussa 1980. Hän nousi kuitenkin kansakunnan kaapin päälle aika nopeasti, vaikka hän oli hävinnyt nämä keskeiset taistelut. Se on kyllä tosi hyvä kysymys, mutta jonka mulle kyllä nyt tällä kertaa oikeastaan hyvää vastausta, mutta paitsi se, että Ingman oli kokoomuspuolueen todellinen johtaja. Siitä huolimatta, kun ehdottava ei, niin hän oli kuitenkin niin kuin se henkilö, joka johti kokoomusta. Ja myöskin jopa silloin, kun hän ei ollut pääministerin hallituksessa, hän oli kuitenkin sen hallituksensa todellinen johtaja. Joten varmaan sen takia ehkä sitten muokkautui pääministeriksi sillä kriittisellä hetkellä. Tarvittiin tällaista tasapainottavaa, järkevää, kylmästi analysoivaa henkilöä siihen tilanteeseen, kun uutta valtiota piti johtaa itsenäisyyden tiellä. Sisällössä on jälkeen vaikeassa tilanteessa. No. Tähän lisäisin sen, että itse ajattelen sillä tavalla, että Ingmanin persoona oli kuitenkin jotenkin vakuuttava. Hän ei ollut niin kuin suurten joukkojen johtaja, sellaista karismaa hänellä ei ollut. Hänellä oli asiantuntemusta, asioiden tuntemusta, osaamista ja siihen luotettiin. Eli hänen henkilönsä on täytynyt olla hyvin tämmöinen vakuuttava. Se on myöskin tässä arkkipiispan vaalissa, minä luulen, se, että hän oli vanha poliitikko, ei ollut plussaa, vaan pikemminkin saattoi olla miinusta. Mutta siitä huolimatta hänet pantiin esimerkiksi Viipurin piispan edelle siinä vaalissa. Niin siinä täytyy olla hänen persoonassaan semmoista vakuuttavuutta, joka vaikutti sekä valtiopuolella tekijä. Muistan lukeneeni tässä Vareksen kirjasta, että Ingmanilla oli aina puolueohjelma takataskussa, kulki hän melkein missä tilaisuudesta tahansa. Eli tämä todistaa sitä, mitä Markku sanoi siitä, että hän oli puolueen todellinen johtaja. Sitten tulee mieleen Ingmanin luonteesta vielä tämmöinen varovaisuus, ehkä ylivarovaisuus, kenties lievä taipumus pessimismiin. Vaan hänestä on sanottu, että hän ajatteli kaikki asiat aina huonoimman mahdollisuuden varalta. Kyllä. Varas luonnehti varovaisuutta näin, että Ingman teki kaikkensa, jotta hän välttyisi innostumatta mistä. Hän menti sen tavallaan äärimmäisyyteen tämän keskilinjan. Kyllä hän keskustalaisille myöskin oppia. Esko Lehtimäki tuossa on sanonut, että hän oli keskustalainen. Mutta hän oli tosi vanha suomalainen. Tämä sarkastinen huumori ei myöskään ole oikein edes, ei ole kovin suomalaista välttämättä. Se tulee ehkä enemmän tuolta Briteistä, tämmöinen hyvin kuiva huumori. Tuossa tuli jo arkkipiispan henkilökatsauksesta, tuli muutamia kohtia. Vesa Vareskelko tällaisen joko ilmeisesti tulopuolijoiden demarikansanedustajan kirjan on aika
Harjumäen kirja. Itse en ole törmännyt, mutta Vesa Varastanen tämän kertoi mulle, kun soitin hänelle, että tämä sulapuolio kysyi kansanedustaja STP Irvain Ingmanille nähneestä lehtijutun, jonka mukaan Ingman oli ollut jossain tilaisuudessa vaimoin. Vaikka se olikin kieliopistutti oikein, niin puoliokin kysyi, oliko Ingman kääntynyt muhammettilaisiksi muslimiksi, kun hänellä siis oli tuon sanamuodon mukaan monta vaimoa. Ingman kuittasi hyvin ylätalokkaisen tyylikkäisen tyyliin. Jos teissä, hyvä edustaja, sanotaan, että tulitte istuntosaliin paljain päin, oliko teillä silloin molemmat päät paljain? Hyvä sarkasmia. Pohjalaisen tai Vaasalle entinen päätoimittaja Vaasan Jaakosta Riikkola, hän oli humoristi myöskin, mutta hänellä oli semmoista niin suoraviivasta, ehkä eteläpohjalaista humoria. Ja hehän kokoomuslaiset olivat molemmat kokoomuslaisia, mutta olivat aika eri linjoilla monessa asioissa. Vaasan Jaakko meni niin äärimmäisyyteen, mutta monella oli hyvin vielä lähellä ehkä lakkoliikettä ja YKL:llä, mutta sitten Ingman oli hyvin varovainen. Esimerkiksi kielikysymyksessä oli tottelut kovasti. Että Ingmanilla oli tämä maltillisuus myöskin siinä, että tuossa Markku otti esiin tuon, että kuinka hän huomioi myös tämän ruotsinkielisen väestön osan aika hyvinkin. Niin aika modernina tapahtuu siinä. Mulla on tässä Ingmanin muistiinpanoja, Anno tuulla täysin lainallisesti. Tämän aikaan on aika tämmöistä äärimmäisyyksien aikaa. Meillä on nyt tietysti viime viikkoja tapahtumat tavallaan lietsoutta, mutta kovia sanoja ja äärimmäisiä sanoja, jopa äärimmäisiä tekoja. Niin. Mitä te arvelette, kuinka tällainen Ingmanin kaltainen perhe, poliitikko perhe, pärjää nykypolitiikassa? Ja onko jotain ehkä, tuleeko mieleen lähimpää historiasta jotain politiikan tyyppejä, jotka saattaisi muistuttaa Suomesta tai ulkomaalta, jotka saattaisi muistuttaa Lauri Ingman? Kalevo. En tiedä, olinko oikea ja en kyllä tätä arvioimaan, mutta ensiksi tämä luonteen ominaisuus, tämä on tietynlainen varovainen ja niin kuin sanotaan, reaalipolitiikko. Hänestä on käytetty tällaistakin nimitystä, niin uskon, että tämä ominaisuus vaikeasta tilanteessa on omiaan antamaan mahdollisuuden asioiden hoitamiselle. Olikohan se joku lehtihaastattelu hiljattain, jonka luin, olikohan siellä nyt tätä ystävämme Markkua haastateltu vai kuka, ketä se oli, taisi olla niin, ja häntä oli verrattu, että nykypolitiikusta hän olisi ehkä Ilen kanssa samoilla nimellä, eli Ilkka Kanervan tyyppinen. En tiedä, onko vertaus hyvä, mutta ilmeisesti jollakin samaa. Markku voi ehkä tuohon, että se on meille pohjalaisessa Havola Jorvetekin jutut aiheesta, ja se taisi olla ihan otsikot, Ilkka Kanervan. Joo, se jotenkin tuli mulle ensimmäisenä, ja varmaan muitakin voisi olla ihan hyvin. Ehkä Matti Vanhanen voisi olla toinen tyyppi, joka on ystävän varovainen, sovitteleva. Jotenkin mä kuitenkin päädyin parempaa sen takia, että ei syystä. Molemmat on kokenut kaikenkin tällaisia epäonnistumisia poliittisella uralla, ja nämä epäonnistumiset jotenkin niin sitten pitänyt näitä henkilöitä hieman jossain pienessä varjossa tai noin poista. Sen takia ehkä siitä syystäkin Ilkka Kanerva ehkä näyttäytyi hyvältä kannalta, mutta Matti Vanhanen on toinen tämän varoinen, joka näkyy muun muassa siinä,
suhtautumisen niin kuin tarkoin rauhansopimukseen, että mikä oli siis hyvin, hyvin niin kuin epäsuosittu asia Suomessa. Ihmiset ei halua, että Venäjän Neuvostoliiton kanssa tehtäisiin mitään sopimuksia mistään. Mutta Ingman oli sitä mieltä, että tämä on hyvä juttu, että täytyy kuitenkin yrittää sitä Venäjän kanssa tai Neuvostoliiton kanssa pärjätä. Tehkää sopimus, Tarton rauhansopimus on ihan hyvä. Hyvä, ja me tarvitaan tämä dokumentti, että Venäjän, Neuvosto-Venäjän johtajien nimet on edes jossain paperissa, vaikka se sitten ei kovin pitkälle ajatella edes mitä sitoisikkaa, eikä sitoisikkaa. Se oli kuitenkin Ingmanin mielestä erinomainen asia. Tämä on niin kuin sitominen tiettyyn toimintamalliin ja jopa niin kuin Neuvosto-Venäjän kanssa keskustelemaan niin ilmeisesti niin kuin varovaisuutta siinä, että täytyy pyrkiä kuitenkin, ei voi konfliktista lähteä, vaan täytyy pyrkiä rauhanomaisen ratkaisuun. Ja siinäkin näkyy se varovaisuus jotenkin Ingmanin toiminnassa. Ja mielenkiintoista on se, jos puhutaan Tarton rauhansopimuksesta, että Ingman kävi Teuvalla tasan 97 vuotta sitten, 22. elokuuta 1920, ja piti puheen Teuvalla Tarton rauhansopimuksen solmimisen puolesta. Niin tämä on niin kuin aika metkaa myöskin näin historian perspektiivistä. Mutta tämä on tällainen sovitteleva ja parempaa suuntaan kääntänyt se sovittelytyyppi. Ja tämä mun mielestä näkyy myös esimerkiksi Ilta-Kadun. Niin tähän mä oon sanonut, että jos menee ja kerran naapurille, niin naapuritalossa asuvalle Ilkka Kanervalle, että hän on verrattu Ingman, niin en tiedä mitä hän tuli, mutta minusta se on huikea arvonnousu Kanervalle. Markku Hyvin tuossa vähän syventi tätä asiaa. Tosiaan laillisuus oli Ingmanille kaikki kaikessa, että hän tosiaan, niin kuin tuossa Markku toi esiin, niin kannatti, suoraan sanottu kannatti aluksi Lapua liikettä, mutta veti sitten tukeaan palata pois, kun se toiminta muutti kiihkoiseksi ja lopulta laittomaksi, niin jos puhutaan sitten varovaisuudesta, niin tämä varovaisuus oli hänelle konservatiivisuuden tavallaan. Hän oli toisaalta reformisti niin sosiaalis-poliittisista asioista, yllättävälläkin tavalla, mutta sitten toisaalta konservatiivi ja nimenomaan varovaisuus. Niin mistä tämä varovaisuus mahtui kunnolla hänestä? Mitä siinä oli? Oliko siinä henkilöstä jotain, oliko hänestä itsessään jotain, vai oliko se niin kuin ammatin, opintojen, kokemusten tuoma? Mistä se mahtui tulla? Onko hyviä? Me ei tiedetä, mutta ei saa tehdä varsinainen arvoa. Mä ajattelin, että se voi heijastua hyvin kaukaisesta lapsuudesta, jopa näistä ankeista tapahtumista silloin varhaislapsuudessa, kun isä kuoli Lojanossa 7-vuotias ja äiti joutui sitten sai yhden armonvuoden olla Teuvon pappilassa toista armonvuotta ei annettu, vaikka hän pyysi. Ja hän joutui sitten muuttamaan ison perheensä kanssa Vaasaan, niin kyllä siinä varmaan monia asioita oppi nuorekin poika, jotta ei niin kuin ajatusta tällaiseen vähän varpailla oloja ja varoillaan olemisen suuntaan. Joo, olisiko yleisössä? Joo. Nossi Haaramäki. Nurma ja äärystä kuuluu kumpumin päin. Vesa Varis on täällä mainittu jo monta kertaa. Ja vähän tiivistää Ingman tutkimuksen loppuluvussa, että mikä arvo hänellä valtiomiehenä oli Suomella tällä Ingmanin laurilla, niin hän tiivistää sen tällaiseen lauseeseen, että
että tällainen maltillinen konservatiivi, joka odotti kompromisseja eri tasojen asioihin, myöskin pitkällä tähtäimellä. Mutta hänellä oli ilmeisesti kyky nähdä vähän kauemmas kuin monilla muilla. Hän ei lähtenyt mukaan päivänpolttavaan populistiseen keskusteluun, vaan hän tähtäsi kestäviin pitkiin ratkaisuihin. Ja sen takia odotti kärsivällisesti kompromisseja. Tuo kompromissisana on muuten teille mediamiehille ja toimittajille, niin sitä käytetään aika huolettomasti. Minusta tuntuu, että sillä aina halutaan kuvata vai jotain negatiivista. Jos joku tekee kompromissin, niin hän on niin häviäjä ja hän ei ole kunnolla asian takana. Ja tietysti on aina ryhmissä, puolueissa, muualla ryhmiä, jotka haluaa pysyä kannassaan ja näkee liukenemista siellä ja täällä, mutta riippuen asiasta, niin mä olin ihan paneelin keskustelijoita kysynyt, mitä te ajattelette, liittyykö kompromissisanaan jotakin negatiivista vai onko siinä joku lataus tulevaisuuteen? No niin, siinä tuli kysymys kompromissista. Ingman oli kompromissien mestari. Mitä arvoit kompromissin merkitystä nykypäivän politiikassa ja yhteiskunnassa? Kyllähän se on ihan totta, että kompromissin sanaa käytetään vähän niin negatiivisessa mielessä, mutta sehän on juuri taitava poliitikko, joka näkee eteenpäin menemisen mahdollisuuden siinä, että voidaan joustaa omista lukkiutuneista mielipiteistä. Sanotaan, että politiikka on mahdollisuuksien taidetta. Minusta se on aika hyvä ilmiö. Siinä pitää juuri miettiä, että mikä on mahdollista. Ja etsiä sitä, että päästään eteenpäin. Tästä jatkaa, että voi sanoa, että Ingman etsi nimenomaan sellaisia teitä ja kompromissin mahdollisuudet, joita pystyy perustelemaan laillisuuden kannalta, eli hallitusmuodon, niin kuin toin esille, niin hallitusmuodon perusteella, ja siinä sitten eri vaihtoehtoja kehittää valtaa alemmista senaatille tai valtionhoitajakunnalle tai muuten tämmöistä niin kuin, olemassa olevan lainsäädännön tarjoamien vaihtoehtojen punnintaa ja vertailuja sitten sieltä kautta sen kompromissin hakemista. Että hän varmaan kauheistakin se, että sitä vaihtoehtoa haettiin jostain ihan oikeusjärjestyksen ulkopuolella. Minusta kompromissi on huonosta kaivustaan huolimatta. Se on vaikeissa asioissa käyttökelpoinen keino saada asioita viedyksi eteenpäin. Eli se on tietyssä mielessä pienessä viisautta osata tehdä oikeasta paikasta kompromissi. Siellä oli kysymys vielä, joo. Tämä ei ole kysymys, mutta voidaan vaan todeta, että tämän päivän politiikassa varmasti toi Ingmanin opit on opittu, jos mennään Kataisen hallitukseen. Kyllähän siellä 5 puoluetta neuvotteli, jos ei siellä kompromissia olisi ollut, niin sitä hallitusta ei olisi. Eikä nykyinenkään hallitus, se vaatii kompromissia. Mutta ilman niin nopeista me voitaisiin ihan tällä paikallisella tasolla oppia se, että mitä Parma sanoi, että on henkilö meille kaikille, joka on ohjenuora. Me eletään teualla niin kuin Esko sanoi patsaskiitoksessaan erittäin vaikeita aikoja. Nyt täytyy sopia Ingmanin opit ja lähteä näitä viemään eteenpäin. Ilman yhteistyötä tämä teua ei pärjää. Joo, siitä voitaisiin oikeastaan viimeinen kysymys kaikille panelisteille, että jos Ingman kävelisi tästä ovesta sisään yllättäen
Minkälainen viesti hänellä voisi olla meille läsnäolijoille ehkä 100 vuotta juhlistavalle suomalaisille? Mikä olisi hänen, Lauri Hymanin, viesti Suomen kansalle? Minä uskon, että hän antaisi meille kannustavan viestin, ehkä presidentti Koivisto sanoi, kyllä se siitä. Niin Ingmanin kohdalla minulle tulee mieleen maltti. Hän oli äärimmäisyyksiä, ei hyväksynyt vaan suunnitteli maltilla niitä uudistuksia. Hän oli nimenomaan tässä kirkollisessa puolessa, jonka tunnen paremmin, niin hän oli niin kuin yllättävän valmis uudistuksi, vaikka hän oli konservatiivinen. Piti vanhasta hyvästä kiinni viimeisen saakka, mutta ei kaikesta vanhasta, vaan oli näki ja missä on tehtävä uudenlaisia ratkaisuja, etsittävä uudenlaisia teitä. Mutta se on tehtävä harkinnan ja maailman. Vastaukseni on ytimekästä. Jos Ingman käydäisi tuosta kyselyä, se olisi, että vähän näyttää hyvältä. Kiitoksia yleisölle. Mä haluan erityisesti kiittää niin kuin teollis- ja kulttuuritukea ja Erkki Hakalaan puheenjohtajan. Tällainen tilaisuus on uskomattoman arvokas. Paitsi teollinen mun mielestä koko Pohjanmaalle, laajalle Pohjanmaalle ja koko Suomelle, että näin mittavan elämänurheen ihminen, joka on täältä tämän lähtöisin, niin hän kunnioitetaan ja arvostetaan näin komealla puitteella. Kiitoksia. Varmasti saa mennä vielä paikalle, niin kuullaan tähän loppuun. Esa Kulmalan esittää meille teolaisen virsirunoilijan, korpirunoilijaksi sanotun Simo Korpelan sunnuntajaan.
pyydetään tänne eteen kaikki esiintyjät. Arkkipiispa, Markku, Toni, Kalervo, laulajat, Esa, Matti, Anton on siellä. Vaikka en pöytä ne sukupuolelle. Ensinnäkin annetaan näille pitkässä matkassa tulleille, arkkipiispa Varmalle ja Hattutukselle ja Tonille tällaiset uunituoreet kirjat, Metsän poikia, jotka Koukki tuosta jakaa, Henkki Mahamäen ja Tallikki Lusan tekemät upeat kirjat, jossa on sekä grafiikkaa että valokuvia teuvalla. Sen lisäksi me annetaan kaikille esiintyjille tällä kertaa kukkien sijasta salaattia, teuvalan salaattia. Että 25% kaikesta Suomessa kasvatettavasta salaatista kasvatetaan Teuvolla 25%. Seuraavan kerran, kun rouvan kanssa menette ruokaosastolle, niin toivottavasti Tamsin tuotteita tarttuu. Tamsin puutarha on lahjoittanut tämä tälle seminaarille. Salaatti pakkaa. Annetaan aplodit vielä. Ennen loppukahvia tilaisuus päättyy luonnollisesti Teuvon marssiin. Voitte mennä paikalle. Täältä pannaan Teuvon marssiin.